Heidi Järdi tässä hei ja tervetuloa iVauviin tuotteen käyttäjäksi. Tällä videolla näytän, kuinka voit henkilökohtaisia asetuksia muuttaa. Kirjaudu login näppäimestä omalle virtuaalitoimistoon. Anna saamasi käyttäjätunnus ja salasana, jonka annoit tuossa rekisteröitymisen yhteydessä. Ja paina vihreää login näppäintä. Ja täältä näyttää virtuaalitoimisto. Painamalla videosähköpostia voit lähettää mailin, videokonferenssia voit aloittaa neuvottelun, autoresponderilla pääset tekemään ajastettuja sähköpostilähetyksiä sekä broadcasterilla massalähetystä. Ja samat toiminnot löytyy myöskin täältä alavetovalikosta. Mutta mennään tänne Account Infoon, eli tilitietoihin. Ja Personal Info löytyy omat henkilökohtaiset yhteystiedot. Ja täältä löytyy myöskin nämä laskeutumissivut, eli suoraan kotisivulle, tuotesivulle, kumppanuusohjelmaan sekä voit räätälöidä tällaisen oman erityisen laskeutumissivun. Voit vaihtaa tähän myöskin tämän näyttökuvan, eli Edit Picture, ja voit ladata sen tuolta omalta tietokoneelta uuden kuvan. Subdomain tarkoittaa alidomainia ja esimerkiksi minulla se on directvideotalk ivauvi.com. Ja normaalistihan se on se etukirjaimet ja sitten numerosarja eli HJ0089 ja teillä sitten joku toinen. Mutta tämän numerosarjan pystyy muuttamaan sitten haluamallasi tekstillä. Voit myöskin muokata yhteystietoja täällä sekä puhelinnumeroa ja sen jälkeen tallentaa tiedot. Eli tässä tämä, kuinka voit omia henkilökohtaisia tietoja muuttaa.